lähes 2000 markkaa. Sen lisäksi on muina voittoina on Karhulan Hiljan leipoma kalakukko, joka on erityisen hyvä kalakukko. On perunasäkkiä, on kynttirintaiston kalasäilykkeitä ja mitähän kaikkea siellä onkaan. Siellä on useita näitä hirvensalmelaisia tuotepalkintoja. Ja sitten myöhemmin illalla meillä on tässä huutokauppa, jossa on myöskin myytävänä, huudettavana näitä herkkutuotteita. Ja on myöskin tämmöinen hotellivoucheri 2 hengelle huutokaupattamana tänne Lomaliiton hotelleihin. On myöskin valinnanvaraa. Ja sitten meillähän on tarkoitus viettää tätä yhdessäoloa tässä aina tuonne 8:30 asti. Ja sen jälkeen vielä siirrymme tänne ravintola Tervaleppään jatkamaan näitä tanssia. Tämä sama orkesteri siirtyy sinne. Siellä on sitten niin syömä kuin juomapuoltakin tarjolla. Ja hätäisemmät voivat sammuttaa janoa jo tässä olut- ja sahtipaikassa tässä pihalla. Ja liput tänne ravintola Tervaleppään maksavat 30 markkaa. Niitä voi ostaa tietenkin jo nytkin etukäteen, mutta pöytävarauksia siellä ei oteta vastaan, että sitten sitä mukaan täytetään pöydät, kun sinne sitten menee. Ja jos haluatte nyt käydä tuossa Tervalepässä, niin nyt ei peritä sitä pääsymaksua vielä, mutta silloin noin 7 jälkeen sitten niin peritään myöskin kaikilla jo sisällä olleilta se 30 markan pääsymaksu. Alan ammattilainen, joka järjestää ammatikseen näitä tällaisia juhlia, mutta hän ei ole kyllä pahemmin arvostellut meidän amatöörienkään järjestelyjä. Mutta emme mene tähän järjestelypuoleen. Haluaisin kysyä sulta ylipäätänsä tällaisesta herkkuideasta. Miten olet tämän kokenut ja minkälainen tämä idea sun mielestä on? No, musta idea on kerta kaikkiaan aivan fantastinen. Mä ymmärrän, mitä siellä takaa tuolla oli eilen eräs toimittaja uteli mielipidettäni näistä ja sä ilmeisesti haluat, että mä tätä samaa litaniaa ikään kuin toistan ja se tuli silloin impulssi luontoisesti, jolloin mun on tietysti vaikea muistaa sanasta sanaa, mitä sä ehkä takaa. Mutta tilanne on se, että mun eräs semmoinen tematiikka oli silloin puulan piiras. Se on tämmöinen yleisnimike tälle koko herkkupäivien tuotannolle ja sille innovaatiolle, mitä se ikään kuin tässä koko Hirvensalmen alueella aikaan saa. Puulan piiras on se nimike, jossa mun mielestäni ikään kuin erittäin taitavasti yhdistyy suomalainen ruokaperinne ja paikallinen materiaali ja samalla erittäin kauniisti hahmotettu tällainen niin kuin markkinoitava lahja. Mä kerron, että mä oon valmis ostamaan niitä 20 kappaletta ja viemään muun muassa Sopasen Teikulle, joka on tämän kaltaisen ruoan ystävä, samoin Virtasen Jukalle, Seppo Ahdille eli Biskitille, Jaakko Salolle ja Keille, koska minun mielestäni tossa on jotain aivan fantastista keksitty ja saattaa olla, että toistan itseäni siinä, että puulan piiras ja tämän kaltainen ruokaperinne pitäisi olla sellaista, että niitä tällä markkina-alueella valmistettaisiin laajemmin kuin ainoastaan tämän niin kutsuttu luojan ja keksijän toimesta, vaan että niitä alettaisiin valmistaa, en suinkaan tarkoita teollisesti, vaan tämän keksijän valvonnassa
ja sitten markkinoitaisiin siten, että sen peruslaatu pysyisi koko ajan hyvänä ja tuoreena. Ja totta kai silloin siitä olisi periaatteessa tämmöinen puhdas ja taloudellinen hyöty näille tekijöille, mutta silloin tulisi myöskin Hirvensalmelle joku oma markkinoitu mainos eväänsä laajemmin kansallisesti. Esimerkiksi Helsinkiin tulisi esimerkiksi Hirvensalmen puulanpiiras, josta meillä on malli esimerkiksi Savonlinnan Lörtsy ja mikä tahansa. Eli se markkinoisi koko talousaluetta. Nämä on nyt tämmöisiä pintahuomioita, mutta mitä tulee herkkupäiviin, niin mä oon todella yllättynyt herkkupäivien monimuotoisuudesta ja se, että herkkupäivien tämä perus... Kuuma aina.
Joo, tulettiin sillä laavalla. Kyllä on justiin se kunnon hiiliksen alla. Polttaako ensin siellä? No, ne sanoivat 8 aikaa oli laittaneet tulet ja sitten 12 vasta muuta. Ne poltti sinne sitä suusta. Tai sitten siellä oli ne kivet kuulemma. Niin. Onneksi jo olutta juotu. Eikö sus kivamman näköinen kuin sä Ei. Ei näin. Lauantai-ilta ja poikamies. Ja lammas ja varkaat. Lammasvarkaat, ne on tuomittavia. Ne, jotka rehellisellä tavalla lunastaa itsellään lammasta. Ne on ostaneet itsellensä ihmisen arvon. Olla ihmisenä yhteiskunnassa, se ei ole tänä päivänä mikään helppo tehtävä. Mutta jos laulattaa, niin kai tänään saa laulaa. Nimismies on antanut luvan. Ja todellakin saa tanssia. Harvoin täällä saa tanssia, mutta tänä lauantai-iltana on lupa tanssia. Se on Ojatuksen maan mainio trio soitti valssin, joka kertoi hurkasi. Lassi Kuusela eräs laulu, joka muistutti vielä kerran kävellessäni tuonne seuraajan talolle. Katselin vanhaa pihlaajaa ja sen punaisia kyyneleitä. Tuli mieleeni eräs kauneimpia valsseja. Se on Uraanin pihlaja. Ja se morsia, varsinkin se morsia, jolla oli seppusten pää, joka oli tehty Uraanin pihlajan kukkasesta. Ja tämän valssin tahdissa voi pyöräillä. Asfaltilla voi tanssia. Joo. Mieluummin maantiellä tanssi kuin putkassa. Siitä vaan. Tulet tuosta katsomaan tätä. Pihlajasta se kertoo, muistan Uralin rinteiltä valkolatvuksen. Niin kuin seppelepäinen nuori morsian on, loisti pihlajan huntu alla auringon. Ja hän, jota
syksyn punaiset marjat, voi yhden pihlajan noin. Pitkin pihlajan lailla on sydän onneton. Niin kuin se peräväinen nuori lapsia on. Pihlajan onko alla aurinko. Niin kuin se peräväinen vai nuori lapsia on. Ihmeellisiä. Miten hirveästi Vieläkö se elää siellä? Kiitoksia teille auringon lapset. Te olette kaikki niin ruskettuneita ja silmät on niin kirkkaan siniset kuin Suomen taivas. Suomi ei aina tarjoa lapsilleen parhaita mahdollista, mutta ottakaa se mitä se tarjoaa. Ja jokaisen korvien välissä on se mitä saa. Mutta älkää ottako toisen. Mitä sanotaan varmaan? Seuraava huppa, jota on täällä toivottu, se vie meidät Kuusamon maisemiin, Susikallen valtakuntaan ja Paavo Roposen Koillismaahan. Siitä vaan sanoo Tchaikovsky. Mitä kaunista ja suorasta onkaan, täällä luonnon suurin kauneus. Juuristaan se käydä kiinni ikihonkaan, on joka polku Kuusamo. Eikä täällä kuomarrella täällä aina riittää eikä aina silloin se on maan täällä maailmassa, täällä korvissa, Kuusamoon, tule vain Kuusamoon, niin et lähde kaivaa milloinkaan jotain, käyt vain sinä kaivaa, syömiseen Kuusamoon. Lapin maassa teillä meillä ollaan, meillä onkin laajat lankut eteen. Täällä huumori keikusta lasken ollaan, eikä kaivaa katsoa. Marhun kuojossa juuri naudella, suuret tähdet viimein taivaalla. Täällä koulussa ei silti lause kouluja, kun ollaan maassa Kuusamon. Kuusamoon, tuolle pois Kuusamoon, ikihonkaan silloin lauletaan. Kuusamoon, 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 täällä maailmassa on koillissa Kuusamoon, tule vain Kuusamoon, niin et lähde kaivamatta milloinkaan jotain, käyt vain sinä kaivaat, kun syömessä Täällä hiippaa
On kaikki tervetulleet Kuusamoon. Täällä hevelinen tuijotella naista. Kaikki kuuluu kuvioon. Vanhallanne on perusnuori. Meillä aina meininki se on nuori. Puu kuin kultaa korankia sotumaista. Se on kultaa Kuusamoon. Kuusamoon, tule pois Kuusamoon, ikihongat vain sulle lauletaan. Kuusamoon, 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 täällä rauha innostaa, täällä koillistaa. Kuusamoon, tule pois Kuusamoon, niin et lähde kaivavat milloinkaan jotakin, jäänyt vain sinä kaivaa, kun syönnös jäi Kuusamoon. Rasvapasti paistettu. Harvinaisen paljon kiitoksia teille, rakkaat ystävät, kauniit naiset ja harvinaiset toverit. Tänään laulattaa niin tavattomuutta lammasta. Lammasta, joka on nöyrä eläin ja tavattoman tuottelias. Oikein kunnon lammaspaita kun on päällä, niin se lämmittää. Ja minua lämmittää niin tavattoman paljon, että minun hyvillä ystävilläni on nimipäivä tänään. Lasse Pihlajamaa, Lasse Mortenso ja Lasse Kuusela. Ja kaikki Lasset, olkaa onnellisia teidän syntymät. Nimipäivänne on tänään. Tänään on kaikkien Lassien päivä. Ja sen kunniaksi pitää laulaa. Lassenpäivän kunniaksi pitää laulaa tässä Viivistä, joka on minun hyvä ystäväni, lähti aina lauantaisin Mosapakan lavalle tanssimaan. Se on Suomen kuuluisin tanssilava, jonne koko Etelä-Suomi kokoontui lauantai-iltaisin. Ja sunnuntaina kotiin ja aamulla töihin. Terveys. No niin, Mosapakan lavalle. Mosapakan lavalle tanssimaan. Emma Varka hullissa serkän tullissa siitä kelaskenevaan. Ja Mosapakan lavalle kun saavuttiin, siellä sitä jenkkaa jo soitettiin. Ja kun viulalla vingutti viulun kieli ja Emma sanoi Viiville lähdräksonalle. Reikulla tavalla kun Mosapakan lavalla ne toiset jo puskas ja muiskuja sai. Emma piti Viiviä lähellä niin. Viivin nokka oli poskes kiinni. Siinä oli Mosapakan jenton tahti, kun Emma sitä Viiviä pyöritti. Kun Viivi se nauroi ja hyppäs ja lauroi, Emma sitä lähellä hetitti. Maame oli lyhyt ja leveä, ja Viivi oli lennossa keviä. Siellä oli Riiko ja Nätti ja Viiko ja Hiikoja. Ennen kuin kello oli 12 yöllä, kun Nätti oli hurjassa lentässä. Ja Emmakin se oli aika tuuteri, ja Viivin posket oli puuteris. Aamulla varhain kun aurinko nousi, niin toiset ne kotiansa kouroi. Emma vielä riittäs ja Viivikin maista ja vallon viulunsa näkösti soi. Kun vallo pisti viulunsa laatikon kiinni, Viivi kävi vallua kaulaan kiinni. Emma sanoi mikä täällä on meininki, kulka jo helkkaris kaupunkiin. Ja monta peräkkäin.
että jos olette monta rinnakkain täällä päässä, kun lähestytte sitä, niin koittakaa, että siinä olisi vain yksi rinnakkain, ettei tule kaaosta, että se menee tasaraha. Ja ensin maksatte sen, sitten saatte tonne olutpuolen pöytiin syömään. Tai sitten täällä seisomapaikoilla. Ja koittakaa sieltä takaosasta siirtyä tänne päin mahdollisimman paljon. Ja sitten kun tämä rosvolampaan syönti lähestyy loppuaan, niin sitten meillä on arvonta ja huutokaupat. Tuossa vielä Tarja on siirtynyt rosvolammas jonoon ja nyt nämä pankinjohtaja vekselillä sitten näitä loppuja. Terve. Okei.